maitoa tuossa kaasupohjalla. Se tulee kiehumaan pohjaan, joten mä ajattelin testata, että tehdäänpä sille vesihaude. Aivan. Täällä tehdään maalikaakaot nyt vesihauteessa. Aivan. Sitten se voidaan sekoittaa ruskalusikalla. Oikein loistavaa. 5-8. Kyllä. Siinä on sama designin kuin mikä mä oon tossa. Aivan. MHQ Rides. Kyllä. Tossa, Hieno. pyöräpommossa. On kyllä upea siis tosiaan oikeasti. Ja täällä on siis Ruskan logo, MHQ Rides ja numero 58. Ja sitten sanoit, että täällä on näitä lehtiä. Lehtiä on sama määrä kuin on maalia ajettua ruskia, että nyt mun pitää tehdä siihen yksi lisää nyt. Mä oon laskenut, että siihen mahtuu kyllä sopivasti kun sijoittelee, niin aikanaan sitten 10kin, jos joku niihin sihasti pääsee, mutta tässä on nyt 2. Aivan huikea upeeta. Bullin Mikolle tein sellaisen, missä oli 3 lehteä jo. Joo, mahtavaa. Eli miten sä teet ton? Eli sä anodisoit titania? Joo, eli siis tää on ihan normaali titaanisporkki. Partiokaupoista saat ostaa tällaisen Light My Fire-sporkin. Kun se on titania niin titanihan on kemiallisesti äärimmäisen kestävää. Mm-hmm. Ja se on kestävää sen takia, että titaanin pintaan tulee titaanioksidia. Niin kuin alumiinillakin. Niin, roste. Ja titaanin tapauksessa titaanioksidi, joka siinä ihan luontaisesti on siinä pinnassa, niin se on se, mikä tekee sitä kemiallisesti äärimmäisen kestävää. Ja se on läpinäkyvä. Eli sit kun sähkövirralla sopivasti tehdään sitä oksidikerroksesta vielä paksumpi, niin silloinhan se on niin kuin vielä kestävämpi. Mutta kun se on sopivan paksunen, niin siitä tulee myöskin oikein värinen. Eli kemiallisesti se on niin kuin äärimmäisen kestävä ja sitten pystyy sitä väriä säätämään, kun sitä jännitettä, jolla se niin kuin oksidikerros paksunnetaan, niin säädetään. Eli esimerkiksi mä tiedän, että kun ihmisille tehdään niin kuin titaanista hammasjuuria, niin kun se sun kehoon istutetaan se titaaninen kappale, niin se anodisoidaan tällä lailla, niin kuin tää on niin kuin, värillä, joka niin kuin tekee siihen paksun vahvan oksidikerroksen ja sitten se kestää kemiaa tosi hyvin. Ja se on siis, siinä sitten käytetään kaikenlaista pikkujippoa, että saa niin kuin haluamansa paksuisen kerroksen niin kuin eri paikkoihin. Aivan. Ja se on ihan hauskaa puhua. Mä oon sitä harjoitellut tällä nimenomaan tällä kattilalla silloin alkujaan ja sitten sit vähän näillä lusikoilla ja muita. Ja sitten mä tein ton pyörärungon grafiikat itse. Hienoa. And Linda is coming to the finish soon. She had a really heartbreaking late arrival last year. You were allowed to use ferries, and she missed the last ferry. She missed the last ferry by 2, 3, 4 minutes. She could see when it had already left. There she is. There we go. Good to see you. You made Here it. we are. Congratulations. Kiitos, se on siinä. Se on siinä. Mahtavaa. Joo, oli ihana. This was so nice. Yeah. What was the best thing? The views today. Yes. Today in the Mediterranean. And the parks and just everything. You wouldn't even want to stop. No, I was just posting today, when I was coming here on the Norwegian side, that I could cycle it all back, or just keep on going up to the North Cape. Or I was just about to suggest it's only 180 kilometers to the North Cape. Yeah. When I saw the sign, I was the same. Or then now go to Alta, because last year, we went there, but the weather was so bad that I didn't see much. So. Sieltä saapuu Kaimo maaliin. Mahtavaa, se on siinä. Onneksi olkoon. Voiko nyt kysyä, että miltä tuntuu? Kaikelta. Kaikelta. Se on hieno ilme miehellä naamalla. Ai vitsi. Kiva nähdä. Onneksi olkoon. Yes. Mahtavaa tää. Täällä ollaan.
Kaimo vielä vastasi. Mikä sen parempaa? Ruskapyörään 2025. Räkkäri sanoi jotain. 2025 kilometriä. Pitää vielä katsoa. Ei sillä niin väliä. Ja kello 13.52. Niin joo. Kellon aikakin on hyvä katsoa tietysti. 13.52. 20. syyskuuta. Kes taksin numero? Se jäi vielä 10 tuntia jäi ylimääräistä aikaa vielä. Ei, 10 tuntia jäi vielä. Kiitos kun olit mukana. Kestit loppuun asti. Mulla oli vielä tämmönen vikan päivän tämmönen polven lämmitin. Viimeisintä huutoa. Niin sä meinasit lopettaa jo rolloa. No joo, Rovaniemihän mulla oli alun perinkin semmonen, että se on niinku siistiä, että jos sinne pääsee ottaa huomioon, että niinku vasen polvi meni vähän alkukesästä ja koko kesä meni kuntouttaessa sitä. Mm-hmm. Se kesti tosi hyvin koko ruskan, mutta sitten oikea polvi. Se oli vissiin vähän niin mustasukkainen. Niin, Oletko sä niinku kompensoinut sitä? se on varmaan kompensoinut sitten todennäköisesti, mä luulen niin. Ja sitten ja näin. Eihän tää nyt siis silleenkaan ollut optimaalisin tilanne, että tää oli mun 3. lenkki tällä pyörällä. 220 kilsan lenkkiä mä teen tuolla kotona ennen ruskapyöräilyä. Ja sitten yksi 2000 kilsan lenkki. Niin. Ja nollathan ei merkkaa mitään, niin sama asia. Niin. Kyllä. Mutta hei, mikä oli vaikeinta reissussa? Kyllä se charmitunturi oli ihan selvä homma, että siellä huomasi, että toi jalkakin niinku ei hirveästi tykännyt siitä tunkkauksesta. Ja siihen vielä niinku olisi pitänyt vähän panostaa siihen suunnistamiseen. Mä hyvin katkera olin siinä, kun katsoin, että missä Matti on, niin se olikin pyyhältänyt mun ohi. Siellähän olisi mennyt mukava soratiekin siellä sitten. Mutta minä... Eli missä kohti? No ilmeisesti siinä jossain suokohdalla. Puhutaanko nytten sarmitunturista vai jostakin muusta paikasta? Joo. Niin mähän tunkkasin sen niin kuin alusta loppuun asti, mutta sieltä olisi päässyt puikkelehtimaan. Se takakautta vähän pitemmällä sorateiltä. Niin, sorateiltä pitkin. Kyllä. Ja se oli merkittävästi nopeampi, että se oli varmaan yli puoli tuntia. Tai se tuli mua vastaan siinä huipulle mennessä ja sitten se oli lähtenyt puoli tuntia ennen mua ja siellä alhaalla. Aivan. Se ei vähän kirveellä. Pitää seuraavalla kerralla vähän niin kuin seuraava kerta, mitä ei tietenkään koskaan tuu, niin, ei tietenkään. Niin pitää vähän panostaa vielä tuohon karttaan ja reittisuunnitteluun vielä. Niin kuin, että se on oikeasti isossa roolissa. No mikä oli hienointa tai kauneinta tai kivointa? No kyllähän mulla on siis niin kuin ilon kyyneleitä tässä virrannut useamman kerrankin, että niin kuin ihan siis. No mä en ole koskaan käynyt Kevolla. Se oli ihan mielettömän hieno, vaikka se olikin ihan kamala. Se oli niin kuin toiseksi varmaan kamalinta koko niin kuin reissussa se sää vastatuuli, sato naamaa 5 tuntia. Mutta sitten tänään, kun lähti Utsjoelta Tenojokeen, Tenon tietä pitkin tänne päin, niin ei vitsi. Mitkä fiilikset. Ja siis niin, Suomi on niin kaunis maa, että ei ole mitään järkeä. Näin on. Norjakin on ihan siedettävä. Norjakin on ihan siedettävä, joo. Kyllä. Ja niin kuin tänne tultiin pyörällä. Niin, mieti sitä. Ja missä ajassa, niin kuin viikossa. Niin, niinpä. Eikä suurinta reittiä. No ei tultu ihan suorinta reittiä kyllä, joo. Käytiin Siperiassakin. Kyllä. Ei, onneksi olkoon vielä. Kiitos. Hyvä, kun tulit vastaan. Ilman muuta. Hyvä! Ei ole enää pitkä matka. Siihen käteen. Ei enää pitkästi. Oli muuten aika lähellä äsken. Lensin 200 metriä tuossa lensin sarviin. Mulla haukkas eturengas sinne pehmeeseen. Pyörä täältä mun päälle.
Ai saakeli. Tässä sä oot ja ei oo enää pitkä matka. Joo. Käy nyt maalissa vielä. Mitä? Käy nyt maalissa vielä. Melkein maalissa jo. Hyvä, hyvä. Hei. Hyvä. Lapaan. Hyvä. No, why this year? Yeah, this year as well. Enjoy the last few hundred meters. Right, let's continue. Where's the pedal? Täältä tulee taas joku henkilö polkupyörän kanssa. Hyvä. Mitä vapari meni? Joo, se eilen oli vähän tyhjää. Niin Aha. No hei, mutta ei oo enää pitkä matka. ei oo paljon. Hyvä. Boy, almost there. Ei oo pitkä matka enää. Tuo seuranta lagaa sen verran pahasti, että Jari kelkes sniikata ohitte. Nyt mä oon sitä kiinni, se näkyy tuolla edessä. Kattokaa, tuolla noin.